Joo, minulta on vissiin odotettu, että minä sanoisin tähän kappaleeseen jotakin edes. Ja minulla on itse asiassa jotain vähän sanottavaa. On kuitenkin sanottavaa, mutta niin vähän, että mennään suoraan arvosanoihin. Taustaltaan tämä ei ole kauhean ärsyttävä tai ei myöskään miellyttävä. Niin kuin ainut kohta, mistä mie en tykkää henkilökohtaisesti, on tämä. Mie ei nimittäin saa kiinni, että miksi tämä kohta pitää olla tässä. Onko tämä semmoinen niin kuin laalaa, en kuuntele vai mitä täällä haettiin? Miksi se tarvii ton kohan? En päässyt jyvälle ja ylipäätään tuossa arvosana, tämä on vaan niin keskitaso, tämä on niin keskinkertainen, tämä ei anna mitään kuulijalle niin kuin taiteelliselta, instrumentaaliselta puolelta. Sanni lauluääni on sama joka biisissä, on tuommoinen kitisevä, nariseva, pikkulikka, se ei. Sanat, minun itse ei ärsytä vittu ollenkaan, niin minusta se on sana muiden joukossa. Miksi me ollaan valittu, että jotkut sanat ok sanoo julkisesti, osa ei? Niin kuin, mien tajuu, edes Raamattu ei kiellä kiroilemista. Se kieltää kiroamisen. Ketään ei saa kirota. Sä et saa langetta toisen päälle kirousta tai louta sitä niin kuin kiroamalla. Mutta niin kuin Raamattu kieltää ainoastaan saatanan lausumisen ja muiden jumalien lausumisen ja oman jumalan lausumisen turhaan. Ei mitään muuta. Mistä nämä kahelit uskovaiset sit sai mielensä kieltää myös niin kuin elimiin sanoi? Ja niin kuin, ei edes voi sanoa, että vanhaan aikaan niin kuin kaikki oli puhdasta ja viatonta ja näin, koska kattokaa näitä kuvia, jengi on alasti. Prostituutio oli laillista ja se oli kaikkien kasvoilla, se oli arkipäivää. Seksi harrastettiin ristiin rastiin puolin ja toisin. Keski-ajalta löytyy sekä Venäjältä että Keski-Euroopasta vihkipaloja, missä on homoja saatettu liittoon kirkon toimesta. Tämä ei mene ihan yksi yhteen, mihin nykyajan kirkon perusarvot perustuu, tai tämän vanhoilliset, tai mitä nämä on. Niin kuin, tämä sana, yksi sana muiden joukossa. Mut, jos puhutaan sanotuksista muuta, niin missä tarina, missä opaste, missä opetus, missä on punainen lanka, missä on syyt, miksi sä oot tässä suhteessa, mikä ei ilmeisesti toimi, kun se toinen pettää sua, miten sä reagoit siihen, miksi ei tässä sanota yksityiskohtia, miksi ei tässä kerrota, niin kuin, mitä on tapahtunut, miksi ja mitä sen jälkeen. Sä et viittaa mihinkään. Mie en tajua näitä biisejä. Siis, tää ei ole ainut tämän tyylinen kappale, missä on, jos ei eroa, niin parisuhteen konfliktitilanne. Ja sit ei sanota yhtään mitään siitä tilanteesta. Se on vaan silleen, että se teki näin. Se teki näin. Ei. Sillä on fritsu kaulas, joo. Se pussailee. Sä kuulet kylit juttui, sulla on todisteet naama edes, mitä sä teet, miksi et sä sano, mitä sä teet. Sanat, Andro sanoi tohon, en tykännyt, tää biisi ei anna mitään, mut tässä ei ollut virheitä, tässä ei ollut semmoista, miten se sanois, tää ei sisältänyt mokia, jotka kumoaa, mitä kaikki muu biisi sisältää. Joten jotain hyvää, mut silti vaan ton. Ja kun tämä kappale ei anna niin kuin taiteellisesti mitään eikä sisällöllisesti mitään, niin tämä ei anna mitään. Mie en tiedä, missä tilanteessa tämä kappale pitäisi kuunnella, jos ei itse ole just kokemassa tätä tilannetta, mitä tässä käsitellään. Että sulla on vihjeitä siitä, että toinen pettää joko kasvojen edessä tai sitten sä kuulet kylit juttuja. Mutta missään muussa tilanteessa sä et pysty oikein samastumaan tähän biisiin. Paitsi ehkä siinä näin ja kohdassa. Silleen, että laalaa en kuuntele. Mut
Miksi? Ei. Agrosana. Kokonaisuus. Siis, mihän sanoin oikeasti jo kaiken. Tästä ei pysty puhumaan tämän enempää. Tämä ei voi olla tämän syvällisempi. Tämä ei voi olla tämän pinnallisempikaan, koska ei.